videokuvaan. Videokuvaa? Joo. Hortor. Varoitus, minä videokuvaan teitä. Hyvä kun varoitit. Mutta mikään ei muuta. Mikään ei muuta mitään. Ei, näyttäisikään luonnosta. Eläimiä seurataan nyt luonnosta. Niin silleen, käyttäytykää normaalisti kamerat. Minä näin muuten sinut Dragonissa. Sä olit myyntipöydillä. Niin olin. Mä en ollut Sarkisfestareilla, vaan mä olin myymässä siellä juttuja. Kai sä ostit mut jotain? En. Mua vaan vietiin vaan sieltä. Mennään tonne ja tonne. Mä sit, Tai sillä, mutta kun tuolla on tuollaisia. mua vaan inhotti, kun mä olin vaan niinku oman niinku kaveriporukan myyntipöydillä. Oli vaan silleen diidadidadidadidad. Mä haluan päästä vähän kattelemaankin. Niin on sen, et mene. Niin. Pysyt siinä. Mitä? Ensi vuonna voit tulla sinne Niin. pöydän. Mä tuun silleen pink pink. Joo. Se on se 3. vuosi. Päätin, että siitä tulee tapa. Ai että menet myymään vai? Joo. Tavaroita.